Miksi tulisi käyttää videoita omassa liiketoiminnassa? Tällä videolla mä jaan sulle 10 syytä, että miksi tulisi käyttää näitä videoita omassa liiketoiminnassa. Nimeni on Sanna Döbert, olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai YouTubessa video, jossa mä jaan vinkkejä sosiaaliseen mediaan, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivuihin, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Moni yrittäjä varmasti pohtii sitä, että tulisiko siirtyä käyttämään videoita omassa liiketoiminnassa. Onko se vaivan arvoista? Tällä videolla mä kerron sulle 10 syytä, että miksi kannattaisi hyödyntää videoita omassa liiketoiminnassa. Ensinnäkin videoiden tuottaminen on edullista. Voit aloittaa jo videoiden tekemisen niillä välineillä, mitä sinulta löytyy. Kuten esimerkiksi kaikki nämä minun videot on kuvattu puhelimella. Videoiden tekeminen voi auttaa meitä hakukoneoptimoinnissa. YouTuben omistaa maailman suurin hakukone eli Google, ja tämä toimii meidän eduksemme. Google tahtoo meidän käyttävän YouTubea. Ja jos luot arvokasta sisältöä YouTubeen, niin se mahdollistaa sen, että me löydymme Google-haussa helpommin. Jo siis hyödyntämällä YouTubea parannat mahdollisuuttasi löytyä Googlessa. On hyvä muistaa, että YouTube on yhtä lailla hakukone. Sille mennään, kun etsitään johonkin ongelmaan ratkaisua. Tästä syystä on hyvä lähteä liikkeelle siitä, että mitkä ovat sinun asiakkaitasi top-ongelmat, ja tehdä arvokasta sisältöä siihen liittyen. YouTube sijoittaa sinut hakutuloksissa sen perusteella, kuinka laadukasta sisältöä tuotat. Videot voivat tukea liiketoimintaasi. Kuten esimerkiksi minulla. Minulla hyvin useasti asiakkaat ovat vasta-aloittavia yrittäjiä. Ja logo- ja verkkosivusuunnittelun lisäksi heillä on myös paljon opeteltavaa digitaaliseen maailmaan liittyen. Oma palveluni ei ole vain verkkosivujen ja logon suunnittelua, vaan siinä käydään läpi koko brändi. Ja tämän lisäksi myös pohditaan, että miten saadaan tämä brändikokemus tuotettua samanlaisena jokaisessa kanavassa. Tässä pohditaan, että mitkä ovat yrityksen kannalta parhaimmat ratkaisut. Ja kuinka asiakkaan tulisi tästä edetä, ettei hän jää yksin niiden verkkosivujen kanssa. Tähän liittyen paletti on hyvin laaja. Ja tästä syystä minä toteutan YouTubeen videoita. Näistä on sitten hyötyä asiakkailleni ja muille, jotka painivat samojen asioiden kanssa. Videot luo luottamusta ja kasvatat asiantuntijuuttasi muiden silmissä. Videon avulla luot nopeammin sitoutumista brändiisi. Se auttaa luomaan sinulle yhteisön. Laadukas video kertoo asiakkaalle, että olet vilpitön ja vakavissasi yrityksesi kanssa. Videoiden avulla tietenkin saat konversioita. Se auttaa sinua ohjaamaan liikennettä verkkosivuillesi, saa liittymään sähköpostilistallesi, auttaa myymään sinua tuotteita ja palveluitasi ja antamaan yhteystietosi. Lisäksi on tutkittu, että kävijä verkkosivuilla pysyy pidempään, mikäli siellä on video. Fakta on se, että videoita jaetaan enemmän kuin kuvia. Ja se, että videolla kerrotun katsoja muistaa paremmin kuin luetun. Videon avulla voit selittää paljon tehokkaammin omaa tuotetta ja palveluasi kuin kuvilla ja sanallisesti. Pystyt kertomaan kaikki niksit ja prosessit, mitä liittyy tuotteeseen ja palveluun. Ja viimeisenä tietenkin se, että kaikki sosiaaliset alustat tukevat videoita. Eli ne kannustavat hyödyntämään videoita ja saat enemmän näkyvyyttä ja sitoutumista. Sainkohan sinut pohtimaan, että olisiko omassa liiketoiminnassa videot ajankohtaisia? Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tykkään-nappia tuolta alhaalta ja tilaa mun kanavani. Tähän aiheeseen liittyen minulla on myös toinen video, jossa annan vinkin, että miten toteutat helposti sosiaaliseen mediaan videoita. Siihen linkki ilmestyy jommalle kummalle puolelle. Minulla on myös oma Facebook-ryhmä, jonka nimi on Rakenna oma brändisi hashtag olen brändi. Siellä freelancerit, blokkaajat ja yrittäjät jakaa vinkkejä ja tukea. Laita tämän videon alapuolelle linkin sinne, niin voit liittyä mukaan. Kiva, kun katsoit tämän videon. Palataan taas seuraavalla videolla. Se on moikka!